Tervetuloa kuuntelemaan ja katselemaan Tunnetaito-podia. Mun nimi on Katri Filppula ja mä oon tämän podcastin vetäjä. Ihan ensimmäisenä haluaisin sanoa teille, että jos haluat tukea tätä podia ja sen toimintaa, niin käy ihmeessä YouTubessa tilaamassa tämä kanava tai sitten Spotifyssa seuraa nappia painamassa. Ja sekin auttaa tietenkin, jos jaat näitä jaksoja sun kavereille. Ja myöskin kaikki kysymykset ja kommentit on tervetulleita ja löydät mun yhteistiedot tuolta tekstiosiosta. Ja tämänkertaisen Tunnetaitopodin jaksossa mulla on vieraana Olli Anet-Järvi, jonka kanssa meillä on ajatuksena tai suunnitelmissa keskustella turvasta ja turvattomuudesta ja siihen liittyvistä kaikista erilaisista ilmiöistä. Ja mä oon Olli tutustunut sinuun tässä aika hiljattain ja on ollut ilo ja kunnia saada tutustua. Mutta heti mulla tuli semmoinen ajatus, että mä haluaisin pyytää sua tänne mun podcastiin vieraaksi. Ja oli mukava sitten, kun heti olit innoissaan tulossa ja se tuntui myös hyvältä. Ja nyt me ollaan sitten sun kanssa tässä tänään nauhoittamassa tätä podcastia ja tervetuloa Olli mukaan. Hei, kiitos paljon kutsusta. Jänskättää olla täällä vieraana ja todella mielenkiintoinen aihe, millä lähdetään tänään sitten keskustelemaan. Joo, ja haluaisitko esitellä vähän itseä tässä alkuun, niin vähän kuullaan, kuka olet ja mistä tulet ja mitä kaikkia haluat itsestä tässä kohtaa kertoa tai sun elämästä. No, mitähän tässä nyt voisi sanoa? Tässä meikäläinen asustelee Oulussa ja tunteet ovat olleet sillä lailla kyllä isossa roolissa omassa elämässä, että on tullut kirjoitettua siskon kanssa pari tunnekirjaakin. Meillä on 23 vuonna julkaistu tämmöinen Väritä tunteesi-kirja, ja täällä on värityskuvia ja tehtäviä ja sitten tosiaan tekstejä tunteista, joita mä oon kirjoittanut ja sisko on piirtänyt nämä kuvat. Ja sitten vuonna 2024 niin tehtiin tämmöinen tunteesi-kirja, joka on enemmän tehtävätyyppinen ja reflektoiva kirja tunteiden äärelle. Ja Otava on ollut tosiaan meillä kustantajana tässä ja kirjat on saanut kyllä tosi hyvää palautetta. Sitten mä oon myös tehnyt luentoja ja mulla löytyy YouTubesta sellainen kanava kuin Majakka. Se helposti löytää jonkun luennon, kun laittaa vaikka majakka ja kvanttihyppy, niin mä oon siellä sitten esitellyt luentoja, jossa on vähän enemmän tämmöistä esoteerisempaa ja mystisempaakin puolta ja symboliikkaa ja mytologiaa käsitteleviä luentoja sekä sitten ihan tämmöistä lähimmäisen rakkautta ja ihmisenä kasvamista. Siinä varmaan pääpiirteittäin voisin sanoa, mitä tällä hetkellä on ollut meneillään. Joo, tosi mielenkiintoiset nuo kirjat. Mä en ole ehtinyt niihin vielä tutustua, mutta oot kertonut niistä mulle, niin on kyllä tosi kiva päästä tutustumaan niihin ja varmaan on sellaista aihetta, mikä muakin kiinnostaa, kun tunteista kuitenkin niissä kerrotaan ja niitä käsitellään. Ja tuo Rode, niin kuin sulla lukee tuossa alareunassakin tosiaan, niin mä oon oppinut sut tuntemaan sillä Rode-nimellä, tai oikeastaan on kutsunut sua sillä nimellä, ja se onkin sun semmoinen lempinimi tai taiteilijanimi. Ja niin kuin just tämä majakka, mitä kerroit, että on myös siellä YouTubessa, niin usein sanoitat sitä Rode-majakka nimelläni. Jos kuulijat ihmettelee, että mä välillä puhun Ollista ja välillä Rodesta, niin tässä tulee siihen selitys. Joo. Mukavaa, että tulit tänne mukaan. Ja mä ajattelin, että lähdetään hiljalleen
siirtymään tähän, tai oikeastaan ei vielä ihan siihen teemaan. Mua aina kiinnostaa jotenkin se ihminen, joka mun vieraana on, ja jotenkin lyhyesti haluaisin kuulla siitä, että kun olet vaikka tuommoisen kirjan kirjoittanut, joka liittyy tunteisiin, tai muutenkin tutkit tämän tyyppisiä aiheita, että onko sulla ollut joku semmoinen ajanjakso elämässä, joka on niin ikään kuin johdatellut sut tämän tyyppisten teemojen äärelle. Niin haluatko jotain siitä kertoa tai avaat? Mm, joo, voisin sanoa, että elämässäni semmoinen käänteentekevin muutos tapahtui 2016 ja sitä edelsi myös semmoinen ehkä vähän pimeämpi ajanjakso, hyvin masentunut ja semmoinen niin kuin aika tyhjässä paikassa oleva oleminen. Ja sitten silloin 2016 vuonna niin tapahtui semmoinen todella iso semmoinen henkinen kokemus, ikään kuin tuli semmoinen olo, että olisi niin kuin herännyt jotenkin siinä omassa ihmisyydessä aivan uudenlaiseen maailmaan, missä oli elänyt sen koko 26 ikävuotta. Ja se oli niin järisyttävä muutos ja kokemus sille, että tuntui, että koko maailma muuttui ympärillä, ja kesti hetken aikaa tajuta, että se muutos tapahtui mun sisällä olevassa kokemuksessa. Ja se on lähtenyt viemään elämässä sitten tutkimaan tosi syvälle ihmisyyttä. Se lähti ohjaamaan itseni käsittelemään omia traumoja, lähtemään niitä kohti, tunteita, ymmärtää, mistä ne on syntynyt. Ja laittanut paljon tutkimaan psykologiaa ja näitä somaattisia työkaluja, menetelmiä, sekä myös sitten käsittelemään, mitä on ajatukset, mitä on uskomukset, identiteetti, mistä se rakentuu, entä arvot, ja miten niitä voi käsitellä myös erilaisilla menetelmillä ja työkaluilla. Eli aika hyvin kokonaisvaltaisesti alkoi tämmöisen ihmisyyden ihmettely, ja se ohjasi myös tutkimaan tosi paljon erilaisia fysiikan ilmiöitä sekä myös geometriaa tai musiikkia, biologiaa, monenlaisia erilaisia tieteitä ikään kuin, että näin, että ne on ollut semmoisia monenlaisia linssejä, millä katsoa tätä yhteistä jaettua todellisuutta ja ihmisyyttä, mutta että kuitenkaan mikään niistä linssiä ei täysin pysty kertomaan sitä kokonaisuutta, että ne on niin kuin hyviä ja tarpeellisia menetelmiä, mutta että mä näen, että se, mitä me tutkitaan tai ihmetellään ihmisyydessä, on vain niin kuin Rubikin kuutio, ja me tarvitaan vähän erilaisia linssejä ja tapoja, että me päästään katsomaan eri kulmasta jotain, missä me nähdään tämän samankaltaista ilmiöä, että etsitään symmetrioita, on ollut mulla niin kuin tavallaan semmoinen tapa lähteä niin kuin ihmettelemään, selvittämään, että mistä tässä vähän niin kuin ihmisyydessä on niin kuin kyse. Joo, tuo oli tosi mielenkiintoista jotenkin tuo, että miten no eri näkökulmista katsominen, että kuinka mielenkiintoista se on, että miten eri tavalla ja eri suunnasta me katsotaan samoja asioita. Ja se on jotenkin musta hirveän mielenkiintoista, vaikka ihmissuhteissa, että kun pääsee semmoiseen tilaan, että ne asiat on asioita sellaisenaan ja pystyy antaa toisen jotenkin sen oman näkökulman tuoda puhtaasti siihen ja pystytään yhdessä katsomaan sitä, eikä tule semmoista kilpailuasetelmaa siihen, että eikö, se on tämä, mä yritän näyttää sulle tätä Rubikin kuution, kutsuiko sä sillä nimellä, niin sitä osaa ja sun pitää katsoa just tätä samaa, että ei se muuten niin ole oikein tämä juttu. Ja sitten kun huomaakin, että me voidaan katsoa sitä, liikkua ja liikutella ja katsoa joka puolelta ja se kaikki on niin ihan sallittua tuoda tähän. Niin se tuo jotenkin niin ihmissuhteissa ainakin mulle semmoista vapautta, että ei tarvitse niin kilpailla mistään tai jotenkin olla oikeassa tai väärässä, vaan voidaan katsoa yhdessä vaikka just niitä erilaisia ilmiöitä eri näkökulmista. Ja se on semmoista niin rikkautta nimenomaan. Että semmoista, Mm. ainakin itsessä herää semmoista niin kutkuttavaa uteliaisuutta, että sä näet tuolla tavalla tämän jutun ja mä näen tällä tavalla, että onpa mielenkiintoista. Ja
voi olla, että siinä on vähän jotain samaakin, mutta sitten kun se toinen tuokin sen oman näkökulman, niin sitten sieltä avautuukin joku ikkuna sitten, että tässä on tämmöinenkin juttu. Mä en ole niin tajunnut, kun se pikkusen kääntyy se rupiikin kuuntio sen toisen ihmisen tuomana niin jotenkin. Mm, mm. Joo, Kyllä, ja joo. mun mielestä tuossa avainsanana oli just tuo uteliaisuus, mistä sanoit, että ollaan uteliaita kuulemaan, miten se toinen näkee ja havaitsee maailmaa. Ja sitten ne on hyviä harjoittelupaikkoja tunnistaa, että jos oma maailman näkemys jotenkin niin kuin alkaa kokea uhkauksen tunnetta siitä, että toinen esittelee vain yhdenlaista näkemystä, niin mun mielestä siinä on hyvä paikka myös tutkia itseä, että miksi minä koen tulen niin uhatuksi, tai mikä osa minussa kokee tulensa uhatuksi, että minulle esitetään päinvastaista niin kuin ajatusta tai semmoinen, joka kuulostaa päinvastaiselta, kun tässä heilu kyse kahtia asettelusta, vaan tässä oli useista eri näkökulmista. Ja mä ajattelen, että jo niin kuin yhden uuden näkökulman tuominen muuttaa jo sitä meidän käsitystä siitä alkuperäisestä tilanteesta käsin, josta me päästään myös tavallaan tänne hermoston ja tunnetasoille, että meillä voi olla joku niin kuin traumaattinen kokemus tai vahva tunnemuisto tietystä tilanteesta, miten se meni, ja se, että kun me jaetaan siitä, niin se helposti ilmaistaan sillä, kun se on joku objektiivinen totuus, eikä niin kuin vaikka oma kokemus tilanteesta, jolloin siihen avataan semmoinen mahdollisuus keskustelulle, että mitä kummassakin tapahtui siinä kyseisessä tilanteessa. Ja sitten voidaan huomata, että meillä voi olla kaksi hyvin erilaista todellisuutta tai kaksi erilaista kokemusta, niin kuin miten sen tilanteen havaitsi ja tulkitsi, ja mitä automaattisia reaktioita tapahtui tässä, mitä tunteita kävi. Ja sitten me voidaan usein huomata, että näissä tilanteissa näiden kokemuksien ei tarvitse kilpailla, vaan tosiaan olla niin kuin enemmänkin tuomassa laajuutta siihen. Ja jos me saadaan sille meidänkin omalle kokemukselle, mikä on vaikka sieltä lapsuustraumasta, vaan se oma subjektiivinen kokemus, ja sitten kun me löydetään siihen objektiivinen tapa katsoa sitä tilannetta, missä oli lapsena vaikka vanhemman kanssa, niin silloin me jo muutetaan vähän sitä meidän tunnekokemusta siinä, koska se perspektiivi avaa erilaisen tunnemaiseman. Eli perspektiiveillä me voidaan availla myös tunnemaisemia, jos meillä on joku tunnelukko johonkin tiettyyn tapaan katsoa, mikä on vaikka, että jos näkee maailman vihamielisenä, niin se vahva tunnekokemus siitä, että maailma on vihamielinen, tulee siitä tietynlaisesta perspektiivistä, että maailma ei ole koskaan mustavalkoinen, jolloin tämmöisissä niin kuin perspektiiviajatteluissa on tärkeää tunnistaa, niin kuin, että niihin voi aina löytää vaikka vastakohdan kautta jonkinlaisen toisen näkemyksen, ja silloin se muuttaa sitä omaa sen hetkistä kokemusta. Joo, ajatteletko sä tai koetko niin, että turva tai turvattomuus liittyy tähän asiaan ja siihen tavallaan Mm, kykyyn kattua tai kyetä jotenkin antamaan toiselle sitä tilaa, sille toisen näkökulman? ää, koen, että sillä on vaikutusta siihen, että esimerkiksi se, kun mihin olen itse alkanut niin kuin löytämään enemmän, että maailma toimii hyvin paradoksaalisesti, ja se, että niin kuin järkimielelle paradoksit on jotain semmoisia, mitä ei voi niin kuin olla totta, tai niissä, että jos löytyy paradoksi, niin siinä on jotain vikaa, kun taas mun mielestä tämä meidän koko maailmankaikkeus ja tämä koko ihmisyys on niin kuin sisältää todella paljon erilaisia paradokseja. Ja yksi paradoksi voi olla vaikka semmoinen, että meillä voi olla vaikka, sanotaan, että vauva voi kokea vahvaa hylkäyksen kokemusta niin kuin lapsuudessa, kun se on kehdossa, ja lapsi on huutanut vaikka jonkin aikaa, ja vanhemmat eivät ole vastanneet lapsen huutoon riittävässä aikaikkunassa, jolloin silloin lapsen oma systeemi alkaa rakentamaan jonkinlaisen suojan, että se vauva pystyy kestämään sen hylkäystunteen, joka on niin kuin, ajatellaan, että vauva on pienen kokoinen olento, niin sen tunteet voi olla niin kuin äärettömän suuria kokoiselleen niin kuin yksilölle, jolloin siihen ihmisessä mieli rakentaa ikään kuin jonkinlaisen defenssin, jonkinlaisen suojan, joka ikään kuin mun näkemyksen mukaan kapseloi sen tunteen sinne suojan alle, jotta se vauva voi ikään kuin selvitä siitä vaikeasta tunteesta. Ja tässä tulee tämä paradoksi, että meillä voi yhtä aikaa me voidaan kantaa kokemusta, että minut on hylätty vauvana,
ja samalla mulla on vanhemmat siellä kotona ollut, ne on ollut tekemässä töitä tai ollut tämmöinen kuin vaikka maatila, jossa vanhemmat on ollut hommissa, että se lapsi ei tavallaan ole ollut silleen niin kuin jätetty heitteille, mutta se vauvan kokemuksessa se tunne voi olla todella vahvana, se, että se olisi kaivannut sen äitin siihen lähelle, jotta vauva saa jotain hermoston kaltaista regulointia siihen, että täällä on joku muukin hänen kanssaan läsnä, vaikka. Joo, Mitä ja ajatuksia tässä sulle herää tullaankin, tuosta paradoksista? joo, ja tässä tullaankin mun mielestä siihen mielenkiintoiseen näkökulmaan, että se kokemus on aina totta, mutta sitten se, mitä muuta siinä on, niin se voi olla sitten aika erilaistakin, eli se ympäristö vaikka. Ja vaikka jos esitän sen vaikka näin, että lapsi kokee turvattomuutta vaikka tai rakkaudettomuutta, niin se ei välttämättä tarkoita sitä, että vanhemmat ei olisi rakastanut häntä. Se ei ole niin synonyymi sille asialle. Ja ihan samalla laillahan tässä on myös vaikka sitten aikuisissa ihmissuhteissa, että me voidaan kokea just niin, että toinen ei rakasta mua tai mut on hylätty tai jotain muuta. Mutta silti voi olla, että toinen on turvallisesti ja rakastavasti siinä mun lähellä. Mutta mä en pysty sitä ottamaan sitä kokemusta vastaan niiden omien suojamekanismien vuoksi. Ja haluaisitko sä jotakin tästä avata tai lisätä? No, tuli ehkä vähän nyt tuohon vielä sitten niin kuin tähän paradoksiin vielä siihen, vaikka niin kuin hermoston kannalta siihen turvattomuuden, että ihminen voi niin kuin kokea niin kuin kotiympäristössä tai vaikka niin kuin kaupungilla ollessaan turvattomuutta hermostossaan jossain tilanteessa, mutta että välttämättä ympäristössä ei ole mitään vaaraa tai uhkaa. Että niin kuin, sit se ehkä niin kuin sekin paradoksaalisuus, mikä ihmisyyteen mun mielestä niin kuin mitä olen löytänyt, on se, että me voidaan mielellä kuvitella uhkia semmoisiin paikkoihin, missä niitä ei ole, joihin meidän hermosto reagoi kuitenkin silleen, kun se ottaa sen totena, koska meidän hermosto ikään kuin ottaa sen semmoisena ulkoisena aistina, että me aistitaan ympäristöä. Ja se, että jos se on mielessä tavallaan se uhka tai pelko, niin se on jotain, mitä me voidaan mielentasolla sitten käsitellä tai niin kuin oppia jopa niin kuin ohittamaan joitakin ajatuksia, jotka ei ole vaikka relevantteja. Mutta sitten niin kuin tavallaan se tunnekokemus, jos on turvattomuus hermostossa, niin niitä me ei voida niin kuin mielestäni ohittaa, vaan ne on jotain semmoisia, joiden kanssa meidän pitää oppia niin kuin käsittelemään, istumaan niiden kanssa, oppia ehkä erilaisia niin kuin menetelmiä, miten me voidaan rauhoittaa meidän hermostoa. Että tämä on kuitenkin bioorgaaninen, tämmöinen ympäristössä luonnossa kasvanut olento, jolla on niin kuin tavallaan siihen luontoon liittyvät nämä erilaiset turvan ja turvattomuuden tilan siirtymävaiheet, mikä kuuluu osaksi luontoa, mutta sitten myös, että eläimillä tämä turvaton tila käsitellään tosi hyvin hermostollisesti, että eläimet tekee sen automaattisesti, jolloin eläimet ei traumatisoidu. Mutta että ihmisillä tämä on vähän haastavampi, koska me niin kuin saatetaan vastustaa jopa niin kuin sitä, mitä meidän keho haluaisi tehdä, vaikka tärinää, koska meidän mieli ajattelee, että julkisella paikalla ei saa täristä, koska mitähän muutkin ihmiset ajattelee, jolloin meidän mieli luo uhan sinne ulkopuolelle muihin ihmisiin, jolloin meidän keho ei pääse luonnollisesti tekemään sitä, mikä sille olisi vaan niin kuin luonnossa ja ympäristössä normaalia tehdä semmoisen hetken jälkeen tai kokemuksen jälkeen, kun on kokenut turvattomuutta. Ja just nimenomaan, että jos miettii, että se turvattomuus on kuitenkin fysiologinen ja kehollinen tila, ja se on todellisuutta sillä hetkellä, kun sitä kokee, ja se tapahtuu meissä joka tapauksessa, niin se on todella paljon hyödyllisempää kohdata, mitä yrittää sitten jotenkin mielellä poistaa. Ja tästä mulla tulee mieleen hyvä esimerkki omasta elämästä, kun on tosiaan nuorempana sairastanut aika vaikeaa paniikkihäiriötä, ja siihen liittyy semmoisia vaikeita kauhun ja pelon kokemuksia, jotka tuntuu siis todella voimakkaalta, ihan kuoleman pelkoa ja sekoamisen pelkoa ja tällaista. Ja sitten jossain kohtaa mulle tuli sellainen, että mä aloin kaikin voimin paeta sitä pelon tunnetta. Että mä tavallaan leikkasin siitä itseni irti.
Ja musta tuli semmoinen vähän niin kuin vahva supertyyppi. Ja aina kun mä menin joihinkin tilanteisiin, jotka oli mua aiemmin pelottanut, niin mä menin se supertyyppi, niin kuin tavallaan se rooli, ja sitten olin niin kuin mitään ei olisikaan. Ja sitten myöhemmin vasta niin kuin tajusin sen jotenkin, että se tapa, se terveempi tapa olisi ollut se, että mä olisin tullut siihen just semmoisena paniikkia kokevana, tärisevänä, pelokkaana ja kaiken sen kanssa, mitä minussa oli niin todellisuutta. Että mä haluan paeta siitä tilanteesta ja tämä pelottaa mua tosi paljon ja mä en saa happea ja kaiken sen niin ilmaiseminen. No en nyt tarkoita, että olisi pitänyt mennä johonkin, tiedätkö, lavalle 300 ihmisen eteen tekemään tätä itsensä kanssa, mutta sitten jonkun kanssa edes, vaikka Mm. jonkun yhden ihmisen kanssa, niin anta sen kaiken tulla tähän. Että tämä on sitä todellisuutta, minkä kanssa mä oikeasti oon tässä sun kanssa. Ja se saisi ensin niin kuin tavallaan purkautua siitä, me oltaisiin sen kanssa. Niin sitten se alkaisi niin kuin vahvistamaan ja juurikin sitten tasapainottamaan. Ei tarvitsisi olla koko ajan siinä taistele- ja pakenetilassa tai jossain uhkatilassa. Eli mä niin kuin itse koen, että se turvattomuus voi ikään kuin korjaantua, jos sitä haluaa sillä nimellä kutsua, niin siten, että ensin kohdataan se turvattomuus ja se pelko. Että se saa niin kuin tulla toteena siihen. Mm-mm. Joo, ja siis sekin, että niin kuin sosiaalisissa tilanteissa, mitä olen huomannut, niin tosi usein vaikka tuollekin tunteille, joka voi olla usein just tuo, että tätä ei saisi näkyä, tätä ei saa paljastaa, vaikka just se pelko tai häpeä tai jännitys tai mitä tahansa kellekin ihmiselle tuntuu niin kuin se mikä on kenellekin se oma demoni niin sanotusti, jota pelkää, niin sen äänen sanoittaminen voi joskus tehdä siihen jo niin kuin muutosta. Että niin kuin, mulla niin kuin yksi esimerkki oli vaikka, että koin syvää yksinäisyyttä yhdessä vaiheessa ja sitten päätin soittaa ystävälle ja sanoa sille, että koen yksinäisyyttä, mikä siis sinänsä on niin kuin paradoksaalista, että mulla oli ihminen, jolle soittaa ja kertoa, että mä oon yksinäinen, jolloin mä en tavallaan ole yksin, mutta se tunnekokemus, että mä olin yksinäinen ja mä tarvin yhteyden ja mä ilmaisin siinä yhteydessä, että mä koen yksinäisyyttä. Ja sitten toinen kuunteli ja sitten seuraavana päivänä, kun mä heräsin, niin mulla oli todella paljon parempi fiilis. Niin tässäkin mä huomasin vaan paradoksin itteni sisällä, että eihän ihminen, niin kuin, että se tunne on yksinäisyys, mutta se, että mulla on ihmisiä ympärillä, oli kuitenkin voi soittaa, niin ei se sitten kuitenkaan, niin kuin, tässä oli kaksi totuutta, jotka molemmat oli yhtä aikaa totta. No niin, ja just se kokemus siitä, että Mm, jotakin mulla tuli tuosta niin kävi mielessä, että no joo, se meni nyt ohi, ehkä se tulee jossain kohtaa uudestaan, mutta jotenkin tuntuu tärkeältä tässä taas nostaa sitä esille, että se kokemus siitä yksinäisyydestä. Ja sitten niin, se mulla tuli tästä mieleen, että kuinka tärkeää ne on ne semmoiset niin turvalliset ihmiset tai ihmissuhteet, joissa nimenomaan se kokemus saa tulla esille, eikä se toinen jotenkin lähde sitä poistamaan tai ratkaisemaan tai ohittamaan, selittämään. Jotenkin jos miettii vaikka totta sunkin tilannetta, että sä soitit sille ystävälle. Se ystävähän olisi voinut alkaa hirveästi, että ethän sä nyt Rode tietenkään yksinäinen, minähän välitän sinusta todella paljon ja älä nyt höpötä tuolla tavalla, kun ja tiedätkö sä näin, vaan todennäköisesti hän on ollut sellainen ystävä, että hän on vaan kuullut sitä sun yksinäisyyden kokemusta ja se on saanut olla siinä olemassa. Mutta kuinka paljon täällä maailmassa on sitä, että kun me tuodaan se oma kokemus, niin sitten joku toinen yrittää poistaa sen jollain tapaa. Koska se on just sitä, niin mitä mä koen niin tunnetaidoksi, että me kyetään
ottamaan kaikki kokemukset niin todesta ja jotenkin olemaan niiden kanssa. Ja meidän ei tarvi just kilpailla, se ei ole meille uhka se toisen kokemus. Me ei niin projisoida sitä, mitä meissä herää siitä toisen kokemuksesta, eli heijasteta sitä sitten takaisin, sitä omaa tunnetta. Ja mä tykkään tämmöisestä vähän niin kuin oma tontti toisen tontti ajattelusta, mikä liittyy tähän myöskin, että vähän niin kuin, että meillä on kaikilla semmoinen oma tontti tässä meidän itsemme ympärillä ja sitten se, että mitä tässä mun tontilla tapahtuu, niin ne on niitä minun tunteita, ajatuksia, uskomuksia, arvoja, kokemuksia, ihan kaikkea sitä mun kokemusta. Ja sitten siinä sun ympärillä on myöskin se oma tontti, jossa on ne sun. Ja ne on niin kaksi erillistä, mutta ne voi kohdata toisensa. Mm. Ja me Kyllä. voidaan niin Ja kuulla, että mitä siellä sun tontilla on. joo, ja se, että kun tässä tulee tämmöisiä mielenkiintoisia ilmiöitä just, että on kaksi erilaista tonttia tässä meillä, niin mä vaikka kuvailen itse, että nämä on niin kuin rinnakkaistodellisuuksia. Että niin kuin, mulla tulee tämmöinen, että jotain meissä on tosi samaa, jonka voidaan tälleen nyt ympäripyöreästi kutsua, että meissä molemmissa on tietoisuus. Ja sitten se, että tutkitaanko me sitä, että onko ne tietoisuudet erilaisia vai onko ne tietoisuudet aivan yksi ja sama, mutta että niillä on kaksi erilaista ihmiskokemusta ja tässä niin kuin tietoisuudet pääsevät yhtä aikaa kokemaan samanaikaisesti rinnakkaisesti hyvin erilaista kokemusmaailmaa, koska sinulla on sinun hermostosi ja sinun mielesi, jonka sisälle sinun kokemuksesi ikään kuin rakentuu, ja sinulla on sinun menneisyytesi, sinun kaikki kokemus ja tietotaidot, opit, ja sitten minulla on minun, ja nämä kun tulevat yhteen ja alkavat keskustelemaan siitä, että mitä meillä on jaettavaa, mitä meissä tapahtuu, niin me huomataan, että meidän maailma rikastuu todella paljon enemmän kuin me yritettäisiin kertoa pelkästään vaan jostain niin kuin objektiivisesta totuudesta siitä, että kumman kokemus on tässä nyt taas enemmän totta. Että me jäädään tosi niin kuin, köyhäksi ihmisyhteydessä niissä tilanteissa, kun me aletaan aina riitelemään, kenen kokemus on totta, kun tähän tulee tämä, niin kuin, että maailma on moniulotteinen ja meidän maailma kasvaa moneen suuntaan yhtä aikaa, että täällä tapahtuu ihmiskunnassa paljon erilaista kehitystä ja asioita, semmoisia suuntia, mistä ei niin kuin kaikilla ole koko ajan niin kuin kärryä, että missä me mennään, että tämä niin kuin on hyvin mielenkiintoinen kokonaisuus, tämä ihmisyyselämä. Joo. Ja mä just nimenomaan niin tunnetaito-ohjaajana pidän tärkeänä sitä, että me ymmärretään se oma tonttimme, koska se sitten Mm, mahdollistaa tosi paljon sitä niin tervettä vuorovaikutusta ja mm, tervettä yhteyttä niin toisiimme just tässä ihmiskokemuksessa. Että se on niin sitä mun työkenttää. Ja me opitaan myös sieltä omalta tontiltamme ilmaisemaan niitä toisille eikä siten, että me mm, jotenkin ollaan siellä toisen tontilla, kun mä ajattelen, että vaikka turvattomuus aiheuttaa sellaista, että me ollaan siellä toisen tontilla koko ajan vähän niin kuin arvailemassa, että mitähän se toinen tarvii tai haluaa tai mitä se ei halua tai jos on vaikka miellyttäjärooli itsessä, niin semmoinen miellyttäjähän on koko ajan siellä toisen tontilla vähän havainnoimassa, että mitä tämä, ja vähän niin kuin ennakoiden jo tekee asioita, jotta ei toisessa heräisi mitään hankalia tunteita tai ajatuksia tai mitään muuta. Näitä voi olla tosi mm, monenlaisia tietenkin, mutta tämä on yksi semmoinen tyypillinen. Tai sitten me yritetään jotenkin niin pienentää sitä toisen tonttia, sitä, niin kuin, että elä ole tuollainen, sinun pitää olla tällainen, että meillä itsellä vähän suurenisi se meidän tontti ja meillä olisi niin helpompi olla siellä oman isomman tontin sisällä. Tämän tyyppistä mm. mulla niin herää. Kyllä. Ja sitten Ja se, laajensit että tuota näkökulmaa sitten vaan laajemmalle. Joo. niin, ja sitten tuli just tuohon, niin kuin, että tuohon tunnetaitoasiaan, mitä sanoit, ja siihen niin kuin liittyy todella merkityksellisesti se vuorovaikutustapa, miten me käytetään sanoja ja miten me kuvaillaan asioita, koska se, että me voidaan meidän vuorovaikutustaidoilla luoda siitä yhteydestä ja keskustelusta sille, että se on avoin ja siihen mahtuu ne molempien kokemukset, tai sitten me voidaan tulla sanoilla puhumaan ikään kuin sille, että me tullaan kertomaan, mitä se on. Ja nämä on niin kuin tosi hienovaraisia juttuja ja jollain tavalla myös tähän liittyy myös manipulointi ja kaikki tämmöinen, koska ne vaikuttaa siihen, että kerrotaan se
mikä tämä molempien tontti on tai minkälainen sen toisen tontin pitää olla ja tämmöisiin. Niin me puututaan sanoilla, niin kuin, vaikutetaan todella suuresti siihen, minkälainen se yhteys voi parhaimmillaan olla. Ja ihmiskunnassa yhteys on aina ollut sellainen, joka on kehittynyt teknologisesti jollain tavalla, että meillä on ollut äänähdyksiä, sitten meillä on savumerkkejä, me ollaan opittu kirjoittamaan, ollaan lähetetty kirjeitä, meille tuli puhelimet, meillä on ollut morsetusta, meillä on tietokoneet, internet, pikaviestiminen ja sitten meillä on vielä koko ajan se vuorovaikutustaito, kieli kehittyy kielen kautta. Me viestitään toinen toisillemme siihen kokemuksesta toiseen kokemukseen ja että tämä on sitten jo tosi hienovarasta, kun me puhutaan tunnetasolla ja sillä, että osataan puhua sille, että siinä kunnioitetaan molempien tontteja, niin me mennään tosi hienovaraisille tasoille jo niin kuin ihmisyydessä, kun puhutaan sanojen käytöstä ja miten me sanoilla yritetään ilmaista semmoista, mistä ne sanat on aina pintaraapasu siitä isosta kokemuksesta. Ja se, että meidän tulee ymmärtää, että kaksi ihmistä voi kuvailla, että minulla on surun tunne täällä, mutta he voivat kokea sen tunteen hyvin erilaisina, mutta he osaavat yhdistää sen kuitenkin, että näissä on jotain samaa laatua, että tämä surusana kuvaa parhaiten. Että meillä myös sanat on ikään kuin mä näen vähän semmoisia symboleja, jotka on vähän myös abstrakteja, koska meillä on myös henkilökohtainen käsitys ja kokemus joitakin sanoja kohtaa. Tietenkin me tarvitaan yhteiskunnassa myös, että meillä on sanoille joku tietty määritelmä, että me vaikka voidaan yhteisesti ymmärtää objektiivista todellisuutta, kuten vaikka tiede, että niin kuin tieteessä meillä pitää termeillä olla määritelmät, jotta tiedemiehet voivat keskustella keskenään, että tiedemiehet eivät voi täysin omapäisesti tulkita sanoja ihan miten haluaa, vaan niillä on semmoinen struktuuri, joka rakentaa meidän yhteistä todellisuutta, mutta sitten kun puhutaan tunteista ja kokemuksista ja tämmöisistä niin kuin ihmisyyden tämmöisestä elävyydestä, niin runot, metaforat, tarinat, niin me mennään puhumaan nyt semmoisilla tasoilla, jotka niin kuin jokainen voi vähän tulkita omalla tavallaan. Niin kuin, että elokuvateatterissa kukaan ei ole katsonut samaa elokuvaa, vaikka ovatkin, koska kaikki ovat saaneet siitä elokuvasta omanlaisen kokemuksen, ja se elokuva on puhutellut eri tavalla. Jollekin se oli tylsä, jollekin se oli hirveän inspiroiva, ja niin kuin, että sinne mahtuu monenlaisia kokemuksia katsomaan yhteistä asiaa. No niinpä, just tuo on tosi mielenkiintoista ja jotenkin se, että joo, eli juurikin se, niin kuin, että se voi olla erilainen se kokemus ja jotenkin se uteliaisuus nimenomaan, mitä tuolla jo ihan alussakin puhuttiin, että se uteliaisuus siitä toisenkin kokemuksesta niin on tärkeää ja etenkin niissä tilanteissa, jos huomaa itsessä heräävän jotain semmoista hankalaa ja jotenkin, niin kuin, tai jotain sellaista, että mä en nyt ihan saa kiinni ja mulla tekisi mieli jotenkin reagoida tähän. Tai jotenkin huomaa monesti sen itse, kun tekee niitä omia kuvia siitä toisen puheesta vaikka, niin sitten se voikin olla aika erilainen se mielikuva, mutta sitten kun kysyykin siltä toiselta ihmiseltä vähän, että haluaisitko sä muuten avata tätä asiaa, että mua jäi nyt vähän kiinnostamaan tuo, niin sitten kun se toinen kertookin sen, niin sitten huomaa, että ai jaa, että tässä olikin ihan erilaisesta asiasta kyse. Ja varmaan just jos juteltaisiin siitä elokuvasta vaikka jälkikäteen ja kaikki kertoisi, että mihin sä oot siellä kiinnittänyt huomiota, niin meillä tulisi jokaisella todella erilainen ja mielenkiintoinen. Mutta sen jotenkin halusin tässä, että kun tämä vähän niin kuin liittyy myös semmoiseen niin kuin ristiriitojen selvittämisen taitoon niin kuin ihmisyydessä. Myös tämä, että me jotenkin osataan olla selkeitä, osataan kysyä, tarkentaa, pyytää, jotenkin olla silleen, niin kuin, etenkin silloin, kun siinä on jotain semmoista hankalaa tai koetaan jotakin hankalaa, niin sitten sekin voidaan tuoda siihen ja tuoda taas ne omat näkökulmat kumpikin siihen. Ei kilpaillen tai siten, että toinen voittaisi, että toinen on syyllinen tai toinen jotenkin voittaja siinä tilanteessa, vaan että ne sais tulla ne, koska usein sitten huomaa, että siellä onkin kyseessä joku tavallaan väärinkäsitys. Eli se oma Mm. mieli on rakentanutkin sieltä jonkun ihan erilaisen tarinan
mitä se toisen tarina aidosti onkin sitten ollut. Jotenkin tätä yritin tässä hakea. Joo, ja tuosta tuli niin kuin itselle mieleen just, että kun ihmissuhteissa tapahtuu näitä konfliktitilanteita, yhteentörmäyksiä, väärinymmärryksiä, ja sitten se, että pääseekö nämä ihmiset vuorovaikuttamaan sen auki juuri tuolla tavalla, että ne vois keskustella, että no mitä tässä tapahtui ja miten mä tämän tulkitsin ja mitä mulle tuli, minkälainen olo mulla tuli, kun sä sanoit tolla lailla ja lähdetään käymään sitä omaa kokemusta niin kuin kans uteliaasti läpi ja tuomaan se siihen niin kuin avoimet pelikortit, että tiedätkö, tämmöiset kortit oli tuossa äskeisessä tilanteessa jaettuna, että katsotaanko, että miten meillä, niin kuin, mikä se, että molemmat näyttää ne kortit siinä ja katsotaan, että miten me niin kuin saatiin tämmöinen tilanne aikaiseksi, tähän tuli tämmöinen meidän yhteyteen umpisolmu. Ja yksi tosi tärkeä juttu on muistaa, että se, mitä siinä uudelleen avataan, on jo menneisyyttä. Sitä ei enää tavallaan ole olemassa. Me käytetään meidän nykyhetkeä siihen, että me halutaan avata joku menneisyyden hetki, ja me halutaan ymmärtää, että mitä siinä tapahtuu. Ja tämäkin, niin kuin, että siinä voi kaksi ihmistä tietämättään kilpailla, että kumman menneisyys on todempi. Taas tulee siihen, että kumman kokemus oli se, mikä on heidän yhteinen menneisyys. Niin nämä niin kuin ei koskaan vie tavallaan eteenpäin sitä keskustelua tai sitä ymmärrystä, mikä siinä välillä tapahtuu, koska nämä voi olla niitä hetkiä, missä se yhteys pääsisi paranemaan niin kuin, vähän niin kuin, että internetyhteys kahden ihmisen välillä, siitä alkaisi muodostua nopeampi ja tehokkaampi, koska siellä on alettu käsittelemään pois sellaiset asiat, mitkä niin kuin tulee sitä yhteyttä katkaisemaan, koska siihen tulee joku tulkinta. Ja tulkinta tulee aina jotain, että se värittää sitä, mikä siinä todellisuudessa on tällä hetkellä tapahtumassa tai havaittuna. Ja usein se meidän tulkinta tulee sitä meidän omasta menneisyydestä, meidän joku lapsiosa alle 6-vuotiaana aktivoituu jostain tietystä tilanteesta, tunnereaktiosta, tietyistä sanoista, joka sitten tulee tulkittuna sitten itselle. Ja nämä, niin kun, että me jäädä sen meidän tulkinnan niin kuin vangiksi ja uskota, että se toinen oli tällainen, vaan me haluttaisiin jutella se auki ja kuulla, mitä hän teki siinä tai miten hän koki sen. Ja sitten yksi tärkeä juttu mun mielestä on, että meidän pitää uskoa siihen toisen hyvän tahtoisuuteen ja vilpittömyyteen. Ja mä tietenkin puhun, että on tärkeää valita hyviä ihmissuhteita, missä voi uskaltaa luottaa siihen toisen vilpittömyyteen, mutta nämä väärinymmärrystilanteet ratkeaa parhaiten sillä, kun jos molemmat uskoo toisen vilpittömyyteen ja kumpikaan ei halunnut mitään pahaa toiselle, niin on helpompi käsitellä niitä meidän menneisyyden malleja, jotka vaan aktivoituu siinä nykyhetkessä ja ymmärtää, että tämä on toisen ihmisen reaktioita ja suojakeinoja ja mekanismeja pärjätä elämässään. Ja ne on niin kuin rakentunut hänen lapsuudessa. Ja se, että ne niin kuin aktivoituu tässä mun kanssa nyt aikuisena nykyhetkessä, niin mun ei tarvitse ajatella sitä, että tämä ihminen on niin kuin tieten tahtoen halunnut mulle näitä, vaan se voi olla vain hänen suojakeino. Niin tämä on yksi, mistä mä niin olen myös halunnut puhua, että meidän pitää myös uskoa johonkin sellaiseen, mitä me ei aina nähdä siinä hetkessä. Ja kun me puhutaan toisen ihmisen viattomuudesta tai hyvyydestä, niin se on jotain, mihin meidän pitää myös pystyä uskomaan, koska se ei aina näy ulospäin niin kuin suoraan. Tietenkin sen ihmisen kanssa oleminen ja toiminta pikkuhiljaa paljastaa, että mitä hän kantaa sisällä, että mitä toimintoja, mutta lähtökohtaisesti tämä on se, niin kuin se mulle se tulokulma, millä tämmöisiä keskusteluita ja niin kuin menneisyyden riitatilanteita saadaan avattua. Joo, ja mä ajattelen, että jotenkin se turvattomana on hirveän vaikeaa luottaa siihen toisen hyvän tahtoisuuteen, koska maailma on vähän niin kuin uhkaava ja paha sen oman kehon ja hermoston kautta. Siellä voi olla koko ajan sellainen tunne, että joku uhkaa. Niin sitten miten sä voisit siinä tilanteessa jotenkin aina luottaa siihen toisen hyvän tahtoisuuteen. Ja siksi mä ajattelen, että se vaatii sen, että sillä toisella ihmisellä, ketä sä kohtaat siinä tilanteessa, niin on vaikka itsellään jo turvallisempi olo itsensä kanssa ja tasapainoisempi hermosto ja sitä turvaa on niin integroitunut siihen, niin se toinenkin ihminen pystyy asettautumaan siihen kenties paremmin. Se ei aina on niin yksi yhteen, koska se voi olla niin vahva se jotenkin se
uhan tunne siellä hermostossa, että vaikka se olisi kuinka turvallinen, niin se ei aina välttämättä ihan heti pysty laukeamaan tavallaan. Se taistelee ja pakenetila vaikka sieltä hermostosta. Ja jotenkin mä haluaisin vaan sitä tässä vielä tuo esille, että kun useinhan juurikin meillä toimitaan niin, että asiat lakaistaan maton alle. Että se on se jotenkin se sellainen yleinen tapa, että ei palata tollaisiin juttuihin. Ja sitten ne jättää sinne niitä solmuja ja niitä möykkyjä ja lakastaa. Ja sitten jossain kohtaa ne niin räjähtää siinä ihmissuhteessa, koska niitä on liikaa jo tumpattu sinne. Ja sitten, että jotenkin, että miten me opittaisiin sellaisia ristiriidan ratkaisemisen keinoja, että me pystyttäisiin tosiaan tuomaan ne kortit siihen kaikki näkyville, pystyttäisiin tähän hetkeen asettautumaan sen toisen ihmisen kanssa, luottamaan sen hyvään tahtoisuuteen ja tosiaan sitten vielä siihen, että mm, joo, no ainakin nämä asiat tuli tässä mieleen. Sen sijaan, että me tosiaan aina kerättäisiin niitä sinne, niin tämä vaatii jo kuitenkin jonkunlaista matkaa. Et se ei varmaan sieltä niin simpsala pim tavallaan tuu se, että yhtäkkiä pystyisi alkaa, kun ennen on niin sinne maton alle aina laittanut. Että näkisi tuon kaiken, mitä sä vaikka kerrot, ja sitten näkisi, että se mun tulkinta ei välttämättä ole totta, pystyisi katsoa sitä, pystyisi kuulemaan sen toisen näkökulman, niin tämä kaikki on jo semmoista jollain tapaa aika paljon semmoista tunnetyöskentelyä vaativaa, ellei sitten ole jo valmiiksi jotenkin harvinaisesti saanut lapsuudessa kokea niin suurta emotionaalista turvaa, että olisi tullut kohdatuksi niin jotenkin puhtaalla tavalla, että olisi jo siellä syntynyt semmoinen hyvä yhteys itseen ja omiin tunteisiin ja tarpeisiin ja siihen omaan minuuden kokemukseen, että pystyisi niin sieltä jotenkin puhtaammin toimimaan. Mutta kyllähän se yleensä valitettavasti on niin, että me joudutaan sitä jollain tapaa käymään sitä matkaa ennen kuin tämä kaikki lähtee niin kuin avautumaan, tämän tyyppinen mahdollisuus. Ja mun mielestä siihen liittyy juurikin se turvan tunne. Ja miten sä koet, että tämmöistä niin kuin turvan tunnetta ja kokemusta voi lisätä? Mm. Äh, mä näen itse, että sitä turvan tunnetta rakennetaan kahdella tavalla. Tämä on tämmöinen veteen piirretty viiva mielen ja kehon välille, mutta että se viiva auttaa tietyllä lailla meitä vähän rajaamaan näitä kahta erilaiseksi, koska niissä on meidän keholla ja mielellä on vähän erilaisia laatuja, mutta että tietyllä lailla voi myös ajatella, että tämä on kokonaisuus ja tässä ei ole mitään jakautuneisuutta mielen ja kehon välillä, vaan tämä on vain yksi kokonaisuus, mutta siihen turvan tunteeseen kehon tasolla, niin siihen on liittynyt jotenkin se, että kehon uskaltaa antaa niin kuin täristä tai liikkua tai niin kuin, se, että ne kaikki on niin kuin, vähän niin kuin, niin kuin tämmöinen niin kuin esimerkki ja ajatus, vaikka että ajattelee, että oma keho on ikään kuin eläin. Ja mun pitää antaa mun eläimelle tavallaan niin kuin sen luonnollisen tapan täristä tai liikkua silloin, kun sillä on joku vaikea tunne tai jotain, koska ne alkaa niin kuin rakentamaan sitä turvan tunnetta. Tietenkin kaikki traumatyöskentelyt ja tämmöiset, että sieltä ne isoimmat lukot pääsee aukeamaan, niin se tuo itsessään turvaa. Ja mä uskon, että pelkästään sekin, että ihminen kulkee tätä omaa matkaa, kun hänelle tulee ajankohtaiseksi, että tämä on tietenkin semmoinen, että ei kaikilla ihmisillä ole ajankohtaista käsitellä traumojaan, että meillä niin kuin se eri vaiheissa aukeaa eri ihmisillä. Ja, ja, ja se, että kun näitä työskentelee itsensä äärellä, on niiden tunteiden äärellä,
on käynyt syviä suruja ja itkuja läpi, jotka on tuntunut repivältä tai tosi suurilta tunteilta, mutta silti niin kuin niistä on kulkenut läpi, niin mä uskon, että se jo itsessään herättää turvan tunnetta jo siinä kehossa ja hermostossa, koska ei siellä tavallaan ole muuta niin kuin pelottavaa kuin ne tunteet, kun me puhutaan niin kuin turvan tunteesta kehon sisällä. Sitten meillä on tietenkin kehon ulkopuolinen maailma, että koetaanko me ympäröivä maailma turvalliseksi vai turvattomaksi. Ja sitten niin kuin siellä voidaan ajatella vaikka, että no, koko ihmisyys on lähtökohtaisesti turvatonta, koska me eletään niin kuin selviytyjinä luonnossa. Ja sekin on turvatonta, että meidän maapallo pyörii avaruudessa hirveätä vauhtia, me ei tiedetä koskaan, mihin se voi törmätä, ja me ei voi tehdä sille mitään. Me ollaan tavallaan kyydissä, jos se kuljettaa, ja me voidaan ajatella, että mihin asti me halutaan se meidän turvaton ajatus viedä, että niin kuin, mitä se kenellekin on, että joku lukee tiedeartikkeli siitä, että taivaalta sataa pieniä asteroidikivejä koko ajan meidän maapallon pinnalle, no niin pieniä kiviä, että me ei huomata. Ja joku alkaa sitten ehkä pelkäämään näitä, ja on jotain säteilyä avaruudessa, niin ihminen alkaa sitten luomaan erilaisia niin kuin ajatuksia ja pelkoja myös siihen niin kuin omaan sen hetkisen kokemustodellisuuteen. Että on hermoston tasoista niin kuin työskentelyä turvantunteen äärellä, ja sitten on niin kuin tämä mielentason turvantunteen löytäminen, että oppia niin kuin tunnistamaan niitä ajatuksia, jotka niitä pelkoajatuksia, ja ajatella ikään kuin, että nämä ei ole minun ajatuksia, vaan nämä on vähän niin kuin, että minulle esitetään näitä. Niin se tekee sellaista tiettyä tervettä erillisyyttä niihin, ja ehkä niin kuin ajatella, että ajatukset on vähän niin kuin pilviä taivaalla, että jotkut kannattaa antaa lipua ohi, eikä niihin kannata alkaa reagoimaan, tai niin kuin tämä metafora, että aurinko on siellä taivaalla ja kaikki on hyviä, sitten kun tulee musta pilvi siihen eteen, niin me reagoidaan mielellä ja keholla sille, että nyt sitä aurinkoa ei enää koskaan tuu. Ja sitten niin kuin me jäädään tämmöisen niin kuin pelkotilaan siitä, ja sitten kun se pilvi taas menee ohi ja aurinko paistaa, niin me taas huomataan taas se tila. Että vähän niin kuin, että kun niitä pilviä tulee eteen, niin me ei unohdeta, että se aurinko on siellä siitä huolimatta, vaikka se niin kuin sitä ei näy. Niin nämä on jotain semmoisia turvaa tuovia ajatuksia myös siihen niin kuin mielen tasolle. Ja tähän tulee ehkä se vähän, että mitä mä ajattelen, että tietyllä lailla niin kuin filosofia, maailmankatsomus, uskonnot, ne on hyvin myös semmoisia niin kuin mielentason konsepteja, että niillä yritetään kertoa vähän niin kuin ihmisille moraalia ja toimintaa ja käyttäytymismalleja olla ihmisenä sekä myös pyrkii selittämään, miksi maailma on syntynyt ja mitä on ihmisen niin kuin alkuperä tai mitä on ihminen ylipäätänsä, niin nämä on myös semmoisia käsitteitä, että mä ajattelen, että jos ajatellaan, että jokainen ihminen rakentaa aina oman uskontonsa itsensä sisälle, että meillä ei ole myöskään ihan semmoista kollektiivia uskontoa, vaan jokainen jonkun kollektiivin sisälläkin oleva uskovainen uskoo pikkasen siitä uskonnosta vähän omalla tavallaan, että ne ei ole kenellekään uskovaisille täysin identtisiä, niin sitten tämä oman uskonnon rakentaminen löytämällä siihen semmoisia palasia, jotka niin kuin tuo turvaa tähän ihmisyyteen niin kuin sillä niin kuin, myös sillä mielentasolla. Et mä niin kuin näen, että niin kuin nämä molemmat tasot on hirveän tärkeitä, että se on se tunnetaso ja ehkä tämä filosofinen taso yhdessä. Joo, mielenkiintoisia asioita. Ja koetko sä miten, että tarvitaanko me siinä toista ihmistä? Mm. Mä koen, että toisen ihmisen niin kuin kanssa ainakin koko tilanne ja ihmisyys ja kaikki nämä, mitä me käydään läpi, jos kutsutaan niitä vaikka prosesseiksi, niin mä uskon, että toiset ihmiset mahdollistaa tosi paljon meille kasvamista. Että me tarvitaan kyllä siinä mielessä toisia ihmisiä, että esimerkiksi vaikka kaikki ne kirjat ja tekstit, mitä voi yksin lukea kotona, niin me tarvitaan siihenkin ne toiset ihmiset, että ne on joku on joskus kirjoittanut. Että niin kuin me ollaan sillä lailla kyllä niin kuin täällä yhdessä kasvamassa, ennen kaikkea myös sitten niin kuin, no, noita mielentason asioita, niin nehän tulee filosofisissa vuorovaikutuskeskusteluissa, jutellaan maailmankatsomuksesta, niin ne on yksi, missä me voidaan kasvaa ja oppia paljon muilta ja kehittyä sillä tavalla, mutta sitten myös siellä tunne- ja hermostotasolla, niin lähtökohtaisesti monet nämä meidän tunneasiat niin on sosiaalisia tunneasioita, niin sen takia se onnistuu niiden läpikäyminen ja kohtaaminen siellä vuorovaikutuksessa toiseen kanssa. Ja tähän tulee hirveän tärkeä rooli, että löytää turvallisia ihmisiä, joiden kanssa kasvaa. Ja kaikissa meissä on aina jotain vähän pieniä trikkereitä ja omia tämmöisiä kuun pimmeitä puolia, joita me sitten siinä voidaan niin kuin yhteydessä avata,
mutta että niin kuin on hirveän tärkeää löytää jo semmoisia ihmisiä, jotka on niin kuin sinne turvallisempaan suuntaan halunnut kasvaa niin kuin vuorovaikutuksien ja niin kuin toisten ihmisten kunnioittamisen ja kohtaamisen saralla, että nämä kaikki niin kuin tukee sitä kasvua sitten, kun löytää sellaisia ihmisiä ympärille. Joo. Mä itse koen jotenkin, että jos siellä lapsuudessa on paljon niitä tunteita ohitettu ja mitätöity ja niitä ei ole kohdattu, niin lapsihan oppii silloin niitä omia tunteita niin piilottamaan ja tukahduttamaan ja ei kohtaa niitä ja tunne niitä ikään kuin läpi myös fysiologisesti ja kehollisesti, niin sitten aikuisuudessa just niiden voimakkaiden tunteiden kokeminen on tosi paljon helpompaa ensin jossakin turvallisessa seurassa. Mm. Siten, että kun sä puhuit tuolla aiemmin siitä, että koetaan ne surut ja tämmöiset läpi, niin jotenkin, että se uskaltaa avata sitä säiliötä, mihin ne on tumpattu, niin se on paljon helpompaa usein silloin, kun sulla on joku ihminen tai joku ryhmä tai joku muu, ja toki sitten myöhemmin alkaa tulla myös sitä kykyä lähteä itsekseenkin sitten tuntemaan hyvinkin voimakkaita tunteita. Mutta mä ajattelen, että kun lapsi olisi tarvinnut sitä niin kuin kanssasäätelyä, kutsutaan sellaisella termillä, että kun lapsessa herää voimakas hankalalta tuntuva tunne, niin sehän nostaa sen lapsen niin kuin stressitason tosi korkealle. Ja aikuinen olisi siinä sen oman kehon ja hermoston kautta niin kuin kanssa säätelemässä sen lapsen niin kuin, olon sieltä stressitilasta semmoisen niin levollisuuden tilaan, ja se saisi aina yhä uudelleen mennä, antaa tuntua sen niin stressin ja sen kaiken sekavuuden, mitä se kehossa aiheuttaa, ja sitten aikuisen kanssa yhdessä. Ei tässä ole mitään hätää, kaikki on hyvin ja sä oot ihan turvassa. Ja se oppisi tavallaan se lapsen keho ja hermosto sen reitin sieltä turvattomuudesta, hädästä sinne niin levollisuuden tilaan, ja sitä kautta se alkaa sitten niin tulla sille lapselle semmoiseksi omaksi sisäiseksi turvaksi. Niin mä ajattelen, että aikuisuudessa mun kokemus on, että se on tosi hyödyllistä, että me tehdään tätä samaa toisten turvallisten aikuisten kanssa, eli jollain tapaa otetaan sitä kanssasäätelyapua vastaan, kun se toinen on jo turvallisemmassa tilassa tai kykenee säätelemään omaa tilaa siinä, kun sä ilmaiset ja koet läpi sitä sun tunnekokemusta. Niin sitä kautta se pystyy se omaakin hätätilanne sitten niin kuin rauhoittumaan. Mä koen, että tämä Joo, on yksi ja semmoinen tärkeä. Joo. niin tuli tuosta, kun sanoit sitä, että miten se äiti kanssa säätelee sen vauvan kanssa, niin siinä tulee vähän niin kuin se, että se vauvan tunne on sille äidille ikään kuin vähän semmoinen pisara valtamerestä, ja se äiti on se valtameri, ja ne saa siinä yhdessä ne laineet niin käydä synkroniaa, mutta tietenkin niin, sitten niin kuin aikuisena itsessään, niin mä ajattelen, että kun puhutaan tunnetaidoista ja tunteiden käsittelystä, niin mikä itsellä on omakohtainen kokemus ollut, että on ollut jonkun todella niin kuin tuskallisen tunteen äärellä, joka tuntuu ihan kiirastulelta, niin se, että sen tunteen äärellä helposti tuli sellainen olo, että tämä kestää ikuisesti ja tämä on ajaton, jolloin siitä tulee todella niin kuin massiivisen kokoinen niin kuin tunnekokemus, joka ei ikään kuin päättyisi koskaan, jolloin tulee sellainen olo, että ainoa reitti tästä on pois, niin kuin, että tämä päättyy on se, että mä lopetan tuntemasta tätä tai mä tuun pois. Ja sitten kun mä olin tämmöisen kokemuksen äärellä, että tämä tunnettu, niin kuin, että mä vaan itkin ja huusin sängyssä tosi paljon, ja siinä kun sitä tunnetta käsittelin, niin sitten mulla tuli tämmöinen niin kuin seniläinen lause mieleen, että kaikella on alku ja loppu. Ja se tuntui sen, niin kuin sen tunnemyrskyn ja sen kiirastulen keskellä semmoisena rauhallisena viestinä. Ja sitten se niin kuin toi mulle sinne ajattomuuden kokemukseen, että hei, joo, tämä tunne muuten päättyy joskus, että tämä ei kestä ikuisesti, jolloin se sitten niin kuin muutti sen kokemuksen tila, että siellä tunnetta oli helpompi ottaa vaan vastaan, koska mä olin vaan semmoisessa käsityksestä, että tämä loppuu enemmän myöhemmin. Ja mä vaan hyväksyn sitten sen, että koska se tulee, niin sitä minä en tiedä, mutta mä hyväksyn vaan tämän tilanteen ja on tämän tunteen äärellä. Niin siinä esimerkiksi ajattelen, että se tunne ensimmäisenä kokemuksena, kun se tuntuu niin järkyttävän suurelta ja sellaiselta, että mä menen rikki tai mä hajoan tai mua ei ole jäljellä sen tunteen jälkeen, että se voi tuntua tosi niin kuin, että nämä on kaikki mielen tarinoita tietenkin,
että eihän niin kuin keho ajattele tällä lailla, keho vaan tuntee niitä, mutta nämä on ne mielen uskomukset, mitä se luo siihen niin kuin sen tunteen äärelle, miksi se on niin äärimmäisen pelottavaa se tunteen kohtaaminen, niin, niin että se tunne semmoisenaan tuntuu valtamereltä ja sitten kun itse luulee itsensä semmoiseksi pisaraksi ja sitten kun se tuli, että kaikella on alku ja loppu, niin se kääntyi se tilanne silleen, että sitä tunteesta tulikin pisara ja minusta tuli se valtameri. Eli vähän niin kuin kanssa, että minä tunnen tunteita mun sisällä, jolloin se mikä on tavallaan, jos tunne on mun sisällä, niin silloin ihan tunne on mua pienempi ja minä olen suurempi, jolloin mä voin ajatella, että se pieni ei voi tuhota tässä suurempaa. Se suuri vaan voi kestää sen, mikä se pieni on täällä sisällä. Niin sekin on niin kuin, tuonut itselle semmoisia, niin että mä oon tarvinnut tämmöisiä mentaalisia malleja, hahmotuskykyjä, ja mä ymmärrän, että nämä on mielen ajatuksia ja nämä vaan niin kuin auttaa mua luomaan sellaisen struktuurin, että kun mä menen sinne abstraktiin tavallaan tunteiden sisälle vaan tuntemaan tunnetta ilman, että sillä on tarinaa tai ajatusta, niin nämä niin kuin on semmoisia työkaluja, mitkä mulla on vaikka helpottanut tunteiden kohtaamista. Mm. Kiitos, kun jaoit. Tuo oli jotenkin tosi koskettava. Ensinnäkin jotenkin kosketti mua niin kuin äitinä tosi paljon tuo vertauskuva siitä valtamerestä ja siitä, kun se lapsen tunne saa tulla siihen mun äitiyden, turvan ja rakkauden valtamereen. Ja jotenkin se oli tosi koskettava. Ja sitten se, että Mm. miten sä kuvasit, että sä oot pystynyt hyödyntämään tämän tyyppistä kokemusta sitten niin niiden omien haastavien tunteiden kohtaamisessa, niin oli jotenkin tosi koskettavaa tuo, mitä jaoit. Joo, ja kiitos, ja haluan tuoda jotenkin näkyväksi, että kun kuvailin tuossa sitä tseniläinen lause, joka mulle toi sen mielen rauhan sen tunteen äärelle. Puhuttiin mielen rauhasta sen tunneelämän äärellä. Et mun mieli niin kuin lopetti pelkäämästä sitä, että tämä tunne ei pääty koskaan, kun se sai sen rauhan siitä tseniläisestä lauseesta. Ja sitten voi ajatella, että oliko tämä nyt mun sisäisen uskonnon joku tämmöinen niin kuin ohje tai elämännuora tai tämmöinen kultainen lause, joka auttaa minua ihmisenä käsittelemään mun tunteita, jolloin mun uskontoni tuli palvelemaan mua, mitä mun pitää ihmisenä kävellä sen mun oman kiirastuleni läpi, jotta se kiirastuli polttaa minusta sen, mikä ei ole enää totta. Ja silloin kun mä käsittelen niitä vaikeita tunteita tai näitä, jotka on varastoitunut mun kehoon, niin kun ne tunteet muuttuu ja ne tulee kohdatuksi, niin kaikki mun minäkäsitykset, identiteettikäsitykset ajatuksesta itsestäni, jotka on linkittynyt ja rakentunut tämän tunteen niin kuin tavallaan värähtelystä tai niin kuin, tunnekokemuksesta ajatuksiksi ja sanoiksi, niin ne muuttuu myös, jolloin mä ajattelen, että me tehdään läpimurtoja silloin, kun me käydään jotain tosi vaikeita tunnetta läpi niin kuin ihan niin kuin psykofyysisenä kokonaisuutena. Että se koko paketti muuttuu jollain tavalla, kun me käydään jotain semmoista syvää, joka on vaikka koko lapsuuden ajan ollut alas painettuna, niin pakkohan se semmoinen on jotain, niin kuin just sinne maton alle siivottua asiaa, niin eihän se sieltä poistu mihinkään, kun puhutaan hermosto- ja tunnetasoasioista, että se pitää käsitellä sieltä alta pois, tai tämmöinen metafora, että tämä meidän keho on maa, ja ajatukset ja mieli on ilma. Niin ilmassa on ajatuksia, joita voidaan niin kuin seurata tai olla seuraamatta, että me voidaan niin kuin ymmärtää ikään kuin tämä ilman herruus meissä sisällämme. Ja sitten meillä on tämä maa, jossa niin kuin ajatellaan, että jos vaikka meillä on niin kuin vaikeita tunteita tai traumaa, niin ne on vaikka niitä luita ja luurankoja siellä 6 metriä maanpinnan alapuolella, niin kyllä se niin kuin lopulta se luut sieltä nousee, niin kuin hautausmaalla tapahtuu, niin se on eri tiheyttä luulla ja maa-aineella, jonka takia se saa aikaiseksi sen, että meidän luut nousee pintaan. Ja mä ajattelen, että tuo on hyvä metafora myös jotain meidän hermostolle ja keholle. Ja me tarvittaisiin ehkä enemmän ymmärrystä siihen, että eri ihmisillä nousee eri vaiheissa näitä asioita. Ja silloin, kun jollakin alkaa niitä nousemaan, niin hän olisi tietoinen, että tämmöinen prosessi kuuluu ihmisyyteen. Ja sitten, että hän osaisi hakea apua siihen, että hei, nyt mulla on selkeästi tämmöinen kasvuvaihe tapahtumassa, niin mä tarvin tähän semmoisia ihmisiä, jotka on tämän kasvuvaiheen äärellä ollut jo pidempään ja auttaa ihmisiä, ketkä on tässä niin kuin vaiheessa. Jos ajatellaan, että me ollaan jonkinlaisia hedelmiä, niin me kypsytään tässä meidän ihmisyydessä. Ja eri hedelmät kypsyy eri vaiheessa, eri aikaa. Että niin kuin, tämä ei niin kuin lue sillä tavalla ikää. Joo, nimenomaan sekin tuo turvaa jo pelkästään, että joku osaa sanoittaa ja jotenkin sen, että
tuo on ihan normaalia ja luonnollista ja mäkin olen käynyt tuon läpi ja siinä on jotain semmoista turvaa myös, että ei se, se niin hätää siitä, että mitä mussa tapahtuu, kun lähtee nouseen niitä tunteita, purkautuu sieltä tai jollain tapaa jotain prosessia, niin se auttaa kyllä tosi paljon se toinen, joka on jo kokenut sitä samantyyppistä, toki omalla kokemusten tavallaan, mutta kuitenkin, että siinä on jotain semmoista yhteistä ja tosi tärkeää, just tuota tarkoitin myös sillä, että tarvitsemmeko siinä toisia ihmisiä, niin mulla on se kokemus, että kuitenkin se ainakin hyödyttää meitä, jos meillä on joitakin matkakumppaneita siinä matkalla, kun me lähdetään sitten niitä matkan alle lakaistuja tunnemöykkyjä sieltä purkamaan ja kuinka se tosiaan voi tuntua hankalalta, jos niitä on koko elämänsä sinne tumpannut ja sitten ne Mm. saattaa hyvinkin voimakkaasti lähteä, että mä muistan itsekin, että se itkun määrä oli jotenkin ihan järkyttävää silloin, kun itselle lähti niin nämä purkautua, että tyyliin puoli vuotta melkein koko ajan itkin. Että sitä oli niin paljon sieltä. Aina kun vaan vähänkään tuli tilaa jotenkin kokea sitä, niin se lähti nousemaan ja purkautui. Että jotenkin, että joku sanoo sulle siinä, että hei, tuo on ihan ok ja anna vaan tulla. Ja se on turvallista. Ja toisillahan se kestää lyhyen aikaa. Et siinäkään me ei voida jotenkin vertailla, että jos sulle ei kestä puoli vuotta, niin se tapahtuu jotenkin väärin. Toisella se voi olla parilla itkulla sitten se sama prosessi käytynä ja toisella se voi viedä 5 vuotta, että se suru tulee sieltä. Mutta koen, että se Joo. suruprosessi on yhtenä semmoisena aika isona osana yleensä sitä, kun se lähtee se tunne taakka sieltä avautumaan. Mua kiinnostaisi kysyä, kun puhuit tuosta syvästä tunteesta, joka pääsi tulemaan läpi, että oletko niin kuin tunnistanut, että tämmöisiä, että sillä tunteen myötä tulee myös niin kuin tarina tai mielikuva, että mitä on tapahtunut ja ehkä niin kuin tulee se tilanne, missä se on tapahtunut, kun sitä vanhaa tunnetta itketään, vai onko sulla se semmoinen, että kun se tunne tulee, niin siinä ei ole mitään tarinaa sillä tunteella muuta, että se on pelkästään vaan sitä tunnetta, jota vaan raasti vaan tunnetaan, että siitä puuttuu kaikenlainen narratiivi, niin onko sulla kokemusta tämmöisistä molemmista vai miten sä hahmotat tätä asiaa? Joo, mulla on kokemusta niin molemmista, että aina siinä ei ole sitä tarinaa, tai oikeastaan harvoin siinä on tarinaa, niin semmoista niin sanallistettua tarinaa. Joskus siinä vähän semmoista on, mutta enempi se on semmoista kokemuksellista, että no vaikka yksi esimerkki on semmoinen, että mä oon tämän jossakin toisessakin podcastissa kertonut, mutta mulla oli tuolla selästä vähän niin kuin lapaluiden välissä joku semmoinen tunnemöykky selvästi ja se jotenkin sieltä koko ajan kipuili ja muuta ja sitten mä yhdessä Rosenterapia-istunnossa tai siinä käynnillä sitten sain siitä jotenkin, se lähti purkautumaan siinä Rosenterapeutin käsien alla ja niin siinä mä selvästi jotenkin tunsin sen, että mä menin semmoisen pienen vauvan tilaan. Että mä tunsin olevani se pieni vauva, joka yrittää suojautua joltakin todella niin vaikealta kokemukselta. Mä en saanut siitä niin enempää kiinni, mutta mä tunsin sen kuitenkin ja jotenkin mielellä sitten järkeilin sen niin, että se on joku tilanne, mikä on vauvana tapahtunut, jossa on ollut todella suuri joku voimakas niin tunne. Ja se siinä lähti sitten avautumaan sieltä kehosta. Tämän tyyppisiä enkä mä jotenkin koe tärkeäksi sitä tarinaa löytää, niin kuin enempäänsä. Tuo oli ihan semmoinen mielenkiintoinen kokemus. Mutta ehkä jotenkin, kun mäkin olen käynyt paljon sitten niin semmoista puhetason terapiaa, niin mä koen, että tämän tyyppiset jutut ei niin purkaudu pelkästään sieltä mielen niin puheen kautta, sanojen kautta, vaan siihen tarvitaan se kokemus, se, että tuntee sen läpi. Joskus siinä tosiaan on pelkkä raaka tunne, joskus siinä on jotain tuommoista
muutakin, mutta harvoin mitään sellaista, että tämä liittyy siihen, että minua kohdeltiin 80-luvulla jossakin hetkessä jollakin tavalla. Niin harvoin niihin liittyy semmoinen silloin, kun se tunne purkautuu siitä. Toki se voi olla, että joku nykyhetken tilanne on vähän niin kuin muistuttanut sitä jotakin ja sitten se herättää minussa jotakin hylkäämisen kokemusta tai jotain muuta vastaavaa. Joo, eli tosiaan vähän niin kuin monenlaista. Miten sulla on tuo? No, mulla on itsellä ollut kanssa, että silloin kun käsitteli jotain lapsuustraumaa, tunnetta, niin se on niin kuin tavallaan mulle vähän niin kuin vaan noussut mielikuva siitä tilanteesta, mihin tämä tunne liittyy. Ja sitten se on vaan, mä oon vaan itkenyt sitä. Sitten kun ei ole enää noussut traumaattisia tunnekokemuksia, niin sitten tunteet on ollut enemmän semmoiset, että ne on ollut vain tunnetta, että niistä on puuttunut ajatukset. Me ei ole tullut tavallaan mitään mielikuvaa kertomaan mistään. Ja mä oon ajatellutkin, että siinä on hyvä olla myös lähtemättä itse mielellä analysoimaan, jos on taipumusta analysoida kaikkea, mitä kehossa tapahtuu ja haluaa koko ajan, että syy, seuraus, missä ne on, mikä on mikäkin, niin joskus se ylianalysointi voi olla just se, mitä ei tarvisi tehdä, kun sitä tunnetta kokee tai sen tunteen jälkeenkään, vaan olla vaan sen tunteen kanssa. Ja se oli vain joku aalto, joka tuli tähän mulle tunnettavasti, se aalto lähti. Että niin kuin, sillä ei välttämättä ole mitään sen kummempaa niin kuin viestiä, että miksi tai miksi näin kävi itselle tai mitä tässä tapahtui. Että se voi olla vaan täysin vain puhdasta tunnetta. Joo, tuo on jotenkin tärkeä asia ja itse koen myös noin, että se on monesti se analysointi ja meillä on se analysointi ja järkeily jotenkin semmoinen yksi suojakeino myös aika tyypillinen ja myös mulla on ollut hyvin vahvana se analysointi niin suojaamassa tuntemiselta ja usein sitä helposti sitten alkaisi käyttämään myös sen tunnekokemuksen jälkeen vielä analysoimiseen, vaikka sitä ei todellakaan tarvitsisi alkaa, vaan kokee vaan puhtaasti sen. Ja monesti tuntee, tai jotenkin jos se on sen tunteen niin puhtaasti sen tunteen läpi, niin siihen saattaa liittyä tuommoisia jotakin niin semmoisia ikään kuin mielikuvia, niin kuin säkin tosin jotenkin hienosti, että se tulee se aalto. Tai se voi olla joku ihan mikä vaan tämmöinen niin jännä mielikuva. Niin sitten meidän mieli saattaa lähteä sitä jotenkin analysoimaan sitä jälkikäteen. Mitähän siinä tapahtui ja mitähän se tarkoitti. Ja tiedätkö, siitä lähtee sitten se semmoinen tarina. Vaikka se on jotenkin ainakin mun kokemuksessa todella luonnollinen juttu, että siinä tapahtuu tällaisia asioita ja piirtyy vaikka joku mielikuva hetkeksi. Ja sä osaat jotenkin tosi hienosti vielä kuvata näitä tämmöisiä mielikuvia, mutta jotenkin sitten se, että ei niissä ole mitään analysoitavaa. Se oli se hetki, kun se Mm. tunne tuli, se kesti sen muutaman sekunnin tai muutaman 10 sekuntia ja se oli se hetki Mm. ja se näytti tällaisen asian. Toki tunteilla Mm. sitten niin on ihmisyydessä monenlaisia tehtäviä, mutta mä luulen, että me ei lähetä tänään niin jotenkin tälle puolelle, kun me ollaan tämän turvan ja tämän yhteyden ja tämmöisen kanssa. Että haluan vaan tuoda sen jotenkin tähän nyt esille, että me puhutaan nyt semmoisista vähän niin kuin vanhoista tunnemöykkyjen purkamisista ja myös semmoisesta ylipäänsä niin kuin turvasta tuntea tunne läpi. Mutta sitten tosiaan tunteet ja tarpeet ja niiden viestit ja muut, niin ne on sitten ihmisyydessä tärkeitä asioita, mitä sitten ollaan aiemmissa podcast-jaksoissa puhuttu. Niin ne on sitten myös tärkeitä toki. Jep. Ja sitten tuli tuosta niin kuin tähän turva- ja turvan tunteeseen ja kaikkea tähän, että miten me koetaan ja jaetaan tätä meidän yhteistä maailmaa ihmisinä, niin mulla tuli semmoinen, että se turvattomuus, se on jotain sellaista, joka voi olla todella, niin kuin, että se on todella jotenkin yhteistä kaikilla ihmisillä. Mutta mä uskon, että turvattomuuteen liittyy just tämä moninaisuus, että me ollaan eri tavalla turvattomina tässä meidän niin kuin ympäristössä, joka saa ikään kuin sillä, että me ollaan eletään ihan eri maailmoissa, jos ajatellaan, että maailma, vaikka niin kuin katsottaisiin semmoisella linssillä, että todellisuus on taajuus, jossa on tietynlainen värähtely.
Ja se, että niin kuin, ketkä ihmiset jakaa sen yhteisen taajuuden, niin jakavat enemmän samankaltaista todellisuutta keskenään. Ja sitten kun meillä on turvattomia hermostoja, jotka on hyvin omalla uniikilla tavallaan turvattomia, niin se saa jokaisen ihmisen vähän niin kuin omalle taajuudelleen, jolloin meistä ei kukaan ikään kuin jaa yhteistä todellisuutta siinä mielessä, vaan kaikki ikään kuin on omassa niin kuin tavallaan kokemusmaailmassaan kokee sitä turvattomuutta eri tavalla. Ja sitten mä ajattelen, että taas turvallisuus semmoisella niin kuin, että on turvallisuuden tunnetta, joka rakentuu terveillä rajoilla ja terveellä itsetuntemuksella, ja sitten on semmoista turvallisuus kutsuttua sanaa, joka rakentuu epäterveillä rajoilla ja epäterveillä niin kuin suojelemaan vaikka niin kuin, mä ajattelen, että trauma ja rakentuneet suojamallit on myös tietyllä lailla epätervettä turvaa tuovia niin kuin malleja, koska se se on keinotekoinen turva, jos me suljetaan meidän turvattomuuden tunne jollain tavalla, kapseloidaan ja suljetaan se ulos meidän niin kuin kokonaisuudesta, niin että siitä tulee vähän tämmöinen niin ikään kuin pakolainen, jos meidän niin kuin tämä kokonaisuus on jonkinlainen niin kuin kylä tai kansa, niin tämä on joku semmoinen, joka joutuu sen ulkopuolelle, niin tämä että on terve, niin kuin, että mä ajattelen, että on kahdenlaista tavallaan turvan tunnetta, mitä ihmiset saattaa käyttää, ja on tärkeää tunnistaa, että mikä rakentuu epäterveille malleille tuomaan turvaa, ja mikä on taas terveille malleille, niin tämä turvallisuuden tunne voi olla joku semmoinen, jota kaikki ihmiset, jos ne kasvaa omassa hermostossa ja kehossaan kohti turvallista turvan tunnetta ja turvallista ihmistä, tämmöistä, niin kuin, mitä on turvallinen ihminen olla maailmassa, niin jos me kasvetaan semmoista kohti, niin mä ajattelen, että silloin me myös tällä taajuusasioilla aletaan löytämään yhtenäistä taajuutta, koska me löydetään niin kuin jokainen omassa hermosto, mieli, psykofyysisessä systeemissä niin samalle taajuudelle sen turvan kanssa, että aletaan värähtelemään sitä turvan tunnetta niin kuin tavallaan vaan meidän olemisessa, niin silloin me ehkä jaetaan myös enemmän niin kuin yhteistä todellisuutta, koska kun me ollaan enemmän turvassa, niin me osataan käsitellä just näitä tulkintoja ja kaikkia semmoisia, jotka tulee niin kuin tuomaan siihen jotain ylimääräistä siihen meidän todellisuuskäsityksiä, joita me yhdessä jaetaan, niin me osataan niitä tunnistaa paremmin siinä turvan tilassa. Ja just se, että se turvan tunteessa se toinen ihminen on helpompi uskoa ja löytää hyvän tahtoiseksi ihmiseksi, niin sitten mä ajattelen, että kun meillä on turvallisia ihmisiä, jotka alkaa uskomaan hyvän tahtoisiin turvallisiin ihmisiin ympärillä, se on jonkinlainen myös tämmöinen ketjureaktio ja se, mikä vahvistaa sitten toinen toisiaan kasvamaan koko ajan sitä turvaa kohti. Ja se on myös turvan joku asia, joka on ylläpidettävä taito. Et mä en ajattele, että turva on välttämättä myöskään semmoinen, joka on passiivinen tila, vaan se on jotain, mitä me myös osataan aktiivisesti ylläpitää. Ja siihen me tarvitaan toisia turvallisia ihmisiä, koska me kaikki vähän kompuroidaan meidän omassa olemisessa, niin me saadaan muilta tukea ja apua siihen, jolla me vaan palvellaan toinen toisiamme samaan suuntaan. Mm. Joo, mä jotenkin itsekin koen ja olen tainnut sullekin sanoa, että mun mielestä sen turvan välittäminen on niin yksi parhaimmista lahjoista, mitä me voidaan toisillemme täällä ihmisinä välittää. Ja Hmm. tosi tärkeää jotenkin tuosta muuten tuli mieleen niin se, että jotenkin se vaatii just sitä haavoittuvuudelle asettautumista ja myös semmoisen jotenkin niin keskeneräisyyden sietämistä ja sen kaiken, koska sitten jos me ollaan turvattomia, niin me yritetään olla jotain, eli me ollaan jossain roolissa, niin silloin on vaikea jotenkin asettautua siihen, että tuoda niitä esille vaikka sitä, että on tulkinnut tai on vaikka toiminut väärin toista kohtaan tai jotenkin ylittänyt rajoja tai manipuloinut tai mitä se kulloinkin on, niin sitten Hmm. siinä se vaatii sitten se sellaista, että sen kaiken kanssa uskaltaa olla, mikä itsessä vielä on keskeneräistä ja jotenkin uhattuna tai jotenkin. Hmm. Joo, tämmöistä nousi tuo vielä. Joo, Joo, aletaan tuli hiljalleen jotenkin viemään itsellä tätä mieleen. loppua kohti, mutta mä annan sulle vielä tässä tilaa, niin saat kertoa tosiaan tuon, mitä tuossa halusit alkaa vielä sanomaan, ja jos jotakin vielä tärkeää tuntuu, tai tuntuu tärkeältä sanoa tässä, niin voidaan alkaa sitten hiljalleen viemään tätä podcastia loppua kohti. Hmm. Joo, tuli jotenkin semmoinen vielä jotenkin
mieleen, mistä niin kuin koen olevani tosi siunattu niin kuin tässä omassa kokemuksessani, on ollut just tämmöiset ihmiset ympärillä, joiden kanssa on voinut rakentaa sellaista yhteyttä, jossa on pystynyt niin kuin sitä omaa kasvua käymään läpi, että se yhteys on vähän niin kuin joku semmoinen niin kuin näkymätön asia. Se on jotain semmoista, niin kuin mä ajattelen, että se on kahden ihmisen välillä oleva tämmöinen suora viiva. Ja sitten me voidaan, että tämä on se yhteys, mikä on meidän välillä. Ja sitten sen yhteyden päälle ikään kuin tulee se meidän persoonia ja meidän hermosto ja meidän koko menneisyyden ja kaiken identiteetin ja kaiken tämmöistä niin kuin se tavallaan se, mikä kuuluu tai haluaa tulla poltetuksi pois ikään kuin siitä meidän niin kuin systeemistä. Voisi ajatella ikään kuin, että meillä on niin kuin yksi linssi, jolla me katsotaan niin kuin maailmaa ja sitten nämä kokemukset ja menneisyyden niin kuin tilanteet, jotka on niin kuin tuonut traumaa tai meille niin kuin vaikeita tunnekokemuksia, niin ne on vähän niin kuin tahroja siinä linssillä. Niin sitten tämmöinen yhteys toisen ihmisen kanssa, niin se voi olla semmoinen, missä me päästään niin kuin, voidaan niin kuin näitä tahroja ikään kuin yhdessä poistaa. Ja sitten niin kuin, mm, se on niin kuin ollut just se, että yhteydessä toisiin ihmisiin kasvua tapahtuu paljon niin kuin isommin ja se niin kuin on sitä turvan tunnetta kohti vievää. Ja siinä harjoitella myös siinä yhteydessä, että vaikka on ne vahvat tunteet ja projisiot, että toinen on nyt ilkeä ja toinen on paha, niin se, että luottaa siihen yhteyteen tai konfliktitilanteessa pelkää tulevansa hylätyksi, niin sitten niissäkin hylkäyspelkotilanteissa voi luottaa siihen yhteyteen, että me ollaan niin kuin yhdessä juteltu tästä, ja yhteys ei katkea, vaikka tuntuu turbulenssia omassa niin kuin tunnekokemuksessa. Niin nämä on niin kuin niitä vaiheita, missä mä uskon, että sitä niin kuin turvan tunnetta vaan kasvatetaan ja rakennetaan, ja siinä myös uskotaan siihen, mitä toisen kanssa on niin kuin sovittu, vaikka siitä yhteyden laadusta. Että nämä on kanssa asioita, mistä voi etukäteen keskustella, mitä tässä ihmissuhteessa voidaan, että ollaanko me valmiita tämmöiselle prosessoinnille, että tärkeää on ihmissuhteessa löytää aina, että mitä tämä ihmissuhde haluaa meille molemmille olla, eikä yritetä tehdä siitä tai sellaista, mitä siitä ei kuuluisi tulla, vaan niin kuin löytää se luonnollinen tapa sille, ja sitä voi keskustelemalla löytää, että mikä voisi olla tälle meille yhteydelle vaikka joku semmoinen suunta, tai mitä tässä saa vaikka tapahtua ja olla. Joo, Tuommoiset itse tuli on nyt just, mieleen tässä jotenkin vielä loppuun. joo, tosi tärkeä ja itsekin koen just noin ja suosittelen myös siihen, että hakeutua sellaisiin tilanteisiin ja ryhmiin ja ihmissuhteisiin, missä voi harjoitella. Ja niin kuin sä puhuitkin tuossa, että turva on myös taito, jota voi ylläpitää ja jotenkin ymmärsinkö oikein tuolla aiemmin. Ja ihan samalla tavalla kuin tunnetaidotkin, niin ne on taitoja, joita me joudutaan harjoittelemaan ja ylläpitämään. Ja yleensä vielä lähdetään aika heikoista taitotasoista siihen harjoitteluun. Ja joo, Mm. itselle on ollut todella, todella tärkeää se, että on ollut niitä harjoittelukavereita ja niitä matkakumppaneita tässä matkallani. Ja sulla taas oli niin hyvä jotenkin mielikuva tuossa ja kuvaus siitä, että yhdessä sitä linssiä puhdistetaan, niin se oli taas tosi jotenkin kaunista ja koskettavaa. Kiitos Toinen hyvä siitä. tapa kuvata sitä, että siinä egot hioo egoa. Siinä, että se yhteys on vähän niin kuin se semmoinen sulatusuuni, se on se polttava totuus, jonka äärellä voidaan polttaa pois sitä karstaa ja vanhaa, mikä ei enää meitä niin kuin palvele nykyhetkessä, vaan se meidän menneisyys saa palaa pois siinä. Niin tavallaan tämmöiset niin kuin rehelliset, avoimet, herkät, suorat, turvalliset ihmissuhteet tarjoaa semmoisen yhteyden, missä sitä vanhaa pääsee polttamaan siinä niin kuin yhteyden valossa pois. Ja se on yksi tapa käsitellä näitä asioita ja se on mukava myös jakaa toisen ihmisen kanssa sitä matkaa. Hmm. Ja just se Koska siinä tuntuu tulee myös, että, siinä on myös, että se toinen ihminen todistaa myös siitä sinun prosessisi puolesta. Että siinä on myös semmoinen iso vaikuttava tekijä, että joku näkee ja todistaa myös sitä, mitä sinussa tapahtuu, kasvua tai muutosta, ja sama toisinpäin, niin se on myös yksi semmoinen elementti, joka mun mielestä on hirveän tärkeä, kun puhutaan nähdyksi ja kuulluksi tulemisista, kokemuksistakin vaikka. niin on. Joo, ja se on sen paranemisprosessin tai vaikka turvattomuudenkin kanssa tosi tärkeä elementti, just se nähdyksi ja kuulluksi tuleminen turvallisessa tilassa.
Ja just tuohon vielä halusin jotenkin vahvistaa, kun puhuit siitä, että jotenkin näistä voi puhua jo ennalta ja Mm, sopia ja selkeyttää. Että mikä tämä on tämä ihmissuhde, tämä yhteys, miten me halutaan, mitkä on ne rajat, mitä me tässä tehdään ja mitä ei tehdä ja niin edelleen. Mä ajattelin, että mitä enemmän sitä niin selkeyttä on, niin sitä turvallisempaa se on mm, mm. myöskin. Että jotenkin me Kyllä. tiedetään. Toki sitten siinä samalla harjoitellaan niitä rajojen taitoa ja tunteiden ja tarpeiden ilmaisemisen taitoa, että vaikka me kuinka ennalta sovittaisiin asioita, niin siellähän sitten tapahtuu vaikka ja minkälaista, mutta se luo jo jonkinlaista semmoista niin turvarakennetta sitten siihen, että tässä ollaan sovittu näistä. Ja just se tuo semmoisen vapauden myöskin, että meidän ei tarvi asettautua sellaiseen ihmissuhteeseen, jossa meillä ei ole vaikka hyvä olla tai jossa on jotain sellaista, mistä me ei niin koeta saavamme mitään tai jotain sellaista, että eihän toisen ihmisen kanssa ole pakko olla. Tavallaan, vaan se on just sitä lahjaa, tiiäksä, mitä me voidaan toisillemme antaa. Jos siinä tuntuu koko ajan Mm, olevan jotain hankalaa, jota me ei voida ottaa siinä esiin, ja se aina tökkää vaan johonkin ja se ei koskaan lähde purkautumaan, niin en mä ainakaan näe niin järkeväksi jotenkin yrittää jatkaa sellaisessa yhteydessä sitä linssin puhdistamista. Enkä tarkoita, että joku mm. yksittäinen tilanne jotenkin ratkaisisi, mutta jos sä oot aina siinä samassa ja se ei koskaan niin jotenkin, niin kannattaako mieluummin sitten hakeutua sellaisen matkakumppanin kanssa, vaikka jonka kanssa sitten kykenee tekemään sitä. On jotenkin se Mm, turvallisempi se yhteys tai mm. jotain muuta. Että ei niin väkisin yritä viedä läpi jotain sellaista, mikä ei tunnu tässä hetkessä toimivan. Joo, kyllä, kyllä. Mm. Et sanotaan, että jos ihmissuhteesta tuntee jotain pakkokokemusta paljon, niin sitä Niin. on hyvä tutkia varmaan, että mistä se pakkoolo tulee. Mm. Joo, haluaisitko sä tässä lopuksi vielä jotakin sanoa? Tuntuuko, että jotakin jäi vielä semmoista tärkeää? No, yksi vielä nousi tuohon turvan tunteen luomiseen ja siihen, että kun mainittiin tuossa aikaisemmin, että yksi tapa katsoa todellisuutta ja meidän luontoa ja ihmisyyttä on, että tämä koko ajan on turvaton ympäristö, koska me ollaan luontokappaleita luonnossa ja täällä luonnonvoimat ja luonnonlait. Se on yksi semmoinen, että se on se meidän peruspohja. Mutta samalla tavalla, että vaikka se sama pohja on kaikilla eläimillä, niin ei tuo eläimet ole metsässä jatkuva pelko perseessä siitä selviytymisestä, vaan ne on tosi rauhassa siellä. Ja ne vaan niin kuin, että niille hermosto on kotona luonnossa, jolloin se on turvallista hermostelua ja olla vaan olemassa. Niin tämä on yksi semmoinen, minkä mä näen itselleni tosi vahvaksi kulmakiveksi, että mun hermosto ja kehon perusolotila on olla niin kuin turvan tilassa ympäristössään. Että se on jotain, mikä luonnollinen asia. Ja sitten se, että kun ihminen on tämmöinen, mä oon kuvannut tämmöinen apina, joka on laittanut kravatin kaulaa ja unohtaa välillä olevansa apina, että tämä kravatti kuvaa vähän niin kuin tätä meidän kulttuuria ja tätä, että tällä ihmisellä on tämmöinen tietoisuus, joka pukee itseään ja laittaa värejä ja niin kuin tekee tällä lailla asioita, niin tässä niin kuin saatetaan helposti unohtaa se, että myös me rakennetaan sitä turvantunnetta myös sitten niin kuin just lakien ja sääntöjen avulla ja puhutaan turvallisen tilan periaatteista. Se on hyvä, että niistä puhutaan, mutta että se, että jos meillä on vain turvallisen tilan säännöt seinällä niin kuin plakaatissa ja kukaan ei toteuta niitä käytännössä, niin se on kaunis niin kuin ajatus, jota kohti voi kasvaa ja jota kohti me harjoitellaan. Että sitten niin kuin, tavallaan ihminen hakee turvaa sillä, että meillä on joku sääntö tai laki, joka sanoo, että ei saa vaikka olla fyysistä väkivaltaa, jolloin sitten meidän pitäisi uskaltaa vaikka konfliktitilanteissa pysyä siinä ihmisen kanssa niin kuin jutella, koska me halutaan myös luottaa siihen, että hän ei niin kuin tunnetiloistaan käsin käy väkivaltaiseksi tai on reaktiivinen, vaan että hän pystyy omistamaan sen oman kokemuksensa, vaikka kuvailemaan sitä, että tuntuu tämmöiseltä ja tältä. Että niin kuin, mutta että jos siitä tulee se fyysinen niin kuin
koskeminen siitä reaktiosta käsin, niin se on tosi turvattomuutta aiheuttavaa, koska silloin me ei pystytä keskustelemaan vaan tunnetason asioista, vaan siitä tuli yhtäkkiä tämmöinen fyysinen rajanylitys. Niin, että me niin kuin halutaan rakentaa niin kuin mentaalisesti meille olemisen säännöt tänne ole yhteiskuntaa ja tiloihin ja paikkoihin, että miten se turvan tunne haetaan ja se luottamus siihen ympäröivään maailmaan. Että me niin kuin tarvitaan ikään kuin mielentasolle se turva, että me ei eletä niin kuin dystoppisessa maailmassa, missä ei ole sääntöjä, että vahvin vaan selviää tai kierroin voittaa, vaan meillä on joku yhteiset säännöt, johon meidän pitää luottaa. Se tuo mielentasolle turvaa. Ja sitten meidän pitää oppia käsittelemään meidän hermostossa ja kehossa se turvan tunne, että ei riitä, että perustuslaki suojaa mua ja turvaa mua, vaan mun pitää rakentaa se turvan tunne myös mun kehon sisälle, että tähän ei auta mikään niin kuin ulkopuolinen juttu. Että se on se sitten se, minkä vain minä voin kulkea ja minkä vain minä voin omistaa niin kuin omassa kasvussani. Niin tämän jotenkin halusin myös vielä jakaa tähän niin kuin turva- ja turvattomuuden tunteen. Ja kun me luodaan joku turvallinen tila, vaikka niin kuin mä oon peluttanut tämmöisiä authentic relating vuorovaikutuspelejä, jotka niin kuin luodaan tavallaan turvallinen leikintila, jossa me vaan tehdään erilaisia vuorovaikutusharjoitteluita, kyselyitä ja tämmöisiä, mikä vähän poikkeaa normaalista vuorovaikutustilanteista, sosiaalisissa tilanteissa, niin se antaa niin kuin tavallaan semmoisen turvallisen tilan käydä niitä sosiaalisen tilanteen tunteita tai vaikeuksia, mitä niin kuin normaalisti nousee, mutta läpinäkyvästi ja vähän niin kuin leikin kautta. Mutta että nekin säännöt, jotka me luodaan sen niin kuin illan ajaksi, kun me pelataan niitä pelejä, niin nekin on vaan sille, että ne on yhdessä sovittu ja sillä luodaan semmoinen yhteinen tila, mutta että niin kuin ne on kuitenkin niin kuin, mitä mä yritän nyt hakea, niin on tämä, että me voidaan sanoa jotain paikkaa turvalliseksi, mutta meidän pitää hyväksyä se, että kaikki on turvatonta vaikka koko ajan, että niin kuin, meillä on niin kuin yhtä aikaa nämä asiat olemassa tässä. Joo, niin kuin Tommy Hellsten sanoi, että meillä on illuusio kontrollista. Että onko se vähän niin kuin Joo. illuusio turvasta myös sitten jotenkin, että ja samalla ne on tosi tärkeitä nuo asiat, mitä sä kuvasit. Ja musta oli tuommoinen vähän niin kuin hyvä loppupuhe tähän, ja joka vielä selkeytti ja toi tähän sellaista vähän niin kuin yhteenvetoa tälle kaikelle, mitä ollaan tässä käyty läpi. Ja kiitos siitä. Ja jotenkin mulla on ollut tapana tässä kysyä, että ihan viimeisenä kysymyksenä, tai oikeastaan siihen tulee vielä sitten, että mistä sinut löytää, mutta kysyn toiseksi viimeisenä kysymyksenä, että miltä sinusta on tuntunut tai mitä tunteita sinussa on herännyt tämä tunnetaitopodiin osallistuminen? No mä huomaan esimerkiksi vatsan alueella tässä tuntuu vähän semmoista kihelmöintiä ja osittain varmasti, että mulla oli ihan alussa jännitti kanssa, joka tuntui sitten tällä niin kuin rinnan alueella. Että tämmöisiä tunteita ja tuntemuksia niin kuin päällimmäisenä. Sitten mä huomasin myös jotain inspiroitunutta tilaa itsessäni, koska aihe on hyvin mielenkiintoinen ja näistä tykkää kyllä jutella ja puhua ja jakaa ja käydä dialogeja, joo, semmoista innostuneisuutta ollut myös mukana. Ehkä sitten välillä pieniä epävarmuuksen tunteita siitä, että no tulikohan puhuttua nyt vähän liikaa jo aasinsiltoja ja moni paikkoja, että lähtikö rönsyille liikaa ja tämmöisiä saattoi käydä välillä kanssa samalla, mutta sitten niin kuin huomasi ja tunnisti ne, mutta että palasi kuitenkin siihen, mitä nyt tapahtuu ja hyväksyy sen koko ajan sen sellaisena, mitä tässä on. Niin nämä oli ne tämän podin tunnekokemukset. Kiitos jakamisesta. Ja jos nyt tosiaan lopuksi haluat kertoa, kun luulen, että osa kuulijoista saattaa olla kiinnostunut just siitä, että mistä sut löytää ja ehkä sun ajatuksia voisi kuunnella tai kokemuksia ja ajatuksia voisi kuunnella tai lukea kenties lisää, niin miten sinun saa yhteyden? Mm. Tai saa? No, minun saa yhteyden vaikka laittamalla sähköpostia rode.majakka@gmail.com, jos tästä tuli jotain, mitä haluaisi jakaa tai puhua tai herätti jotain semmoista, minkä haluaa vaikka oman kokemuksen jakaa mun kanssa, niin
se on mahdollista. Ja sitten Instagramissa mä on semmoisen nikin takana kuin Rakkauden Rodeo. Ja Facebookissa löytyy Rodemajakka-profiili. Että, ja muuten vaikutan täällä Oulun alueella. Joo, ja ilman muuta kaikki sitten lukemaan ne kirjat vielä. Niin Mm, peukutan. Itsekin aion nimittäin niihin tutustua. Ja kiitos tosi paljon, Rode. Mun mielestä meillä oli tosi hyvä hetki tässä ja tärkeä jotenkin teeman esille. Ja vaikka ei hirveästi nyt sitä turvaa, turvattomuutta niin sanoina käsitelty, mutta varmasti niin jotenkin sitä ilmiötä aika syvälläkin tavalla ja aika laajallakin tavalla lähestyttiin. Ja toivon, että ihmiset sais tästä itselleen jotakin. Kiitos tosiaan, kun olit mukana. Ja tietenkin, jos kuulijat toivoo, että me keskusteltaisiin Roden kanssa vielä lisää toisessa jaksossa, niin tätäkin toivetta voi esittää, niin mä uskon, että me voidaan sille järjestää myöhemmin sitten tilaa, vai mitä oot mieltä? ehdottomasti, ehdottomasti on pitänyt suuresti tästä kanssasi käydyistä keskusteluista ja tuntuu semmoista niin kuin mukavaa laajuutta jutella aiheesta, että ehkä just se, että tyypillisesti varmasti kun se on hyvä, että tunnetaidoista ja turvattomuudesta ja hermostosta ja näistä puhutaan, niin ehkä tässä jaksossa oli sitten semmoista vähän virkistävää, semmoista laajoja tapoja katsoa tätä vähän isommin, koska meillä on paljon materiaalia varmasti, kun ihmiset osaa kertoa yksityiskohtaisesti asioista ja kertoa, että mitä mitenkin tapahtuu, joka on äärimmäisen tärkeää, niin tämä on ehkä semmoista kivaa vähän vastapainoa sille, että käydään vähän katsoa kauempaakin tätä ihmisyyttä ja hermostoa ja mieltä ja kokemusta ja siitä, että miten nämä kaikki niin kuin operoi keskenään täällä ihmisyydessä. Joo, kyllä itselläkin tuli just semmoinen olo, että vähän semmoista virkistävää tapaa puhua ja tuoda tätä asiaa esille. Sulla on semmoinen virkistävä tapa, tai minä koen sen sellaisena. Joo, kiitos paljon ja kiitos myös kuulijoille, kun olit mukana, ja ehkäpä tapaamme sitten seuraavan Tunnetaitopodin parissa. Heippa!